Tervetuloa kanavalle. Tiedätkö, milloin hiihtoloma oikeastaan on tullut niin kuin voimaan kouluissa tai mikä urheiluloma se sitten onkaan ollut? Oheisessa artikkelissa kerrotaan mainos-TV-uutisissa siitä, mitenkä hiihtoloma joskus alkoi. 1910-luvulla Kauniaisessa oli jo hiihtoloman merkitystä ja tai semmoinen hiihtoloma tittelillä, mutta sitten 1933 varsinaisesti siitä tuli virallinen loman paikka, urheiluloma tai hiihtoloma. Tässä pieni näyte siitä, mistä on kysymys. Are you listening? Damn. Nyt eletään taas niitä viikkoja vuodesta, kun osa perheistä matkustaa Lappiin tai etelään ja osa ottaa rennosti ihan vaan kotona. Kyseessä on tietenkin hiihto tai talviloma. Hiihtoloma on vanha suomalainen keksintö ja alkuaikoina sen aikana oli nimenomaan tarkoitus hiihtää. Toimittajamme Sanna Pietiläinen kertoo ilmiöstä tarkemmin. 3-vuotiaan Pertin suksisauvat näyttävät olevan pari numeroa liian suuret. Suomi on mahdollisesti maailman ensimmäinen maa, joka on järjestänyt lapsille erikseen loman hiihtämistä varten. Ainakin ennen Ruotsia ehdittiin. Hiihtolomaperinne täyttää Suomessa tänä vuonna 90 vuotta. Urheilu- ja liikunnan monitoimimies Tahko Pihkala esitti idean 100 vuotta sitten. Ja vuonna 1934 sitten ensimmäisen kerran kaikkialla Suomen oppikoulussa. Siitä annettiin asetus joulukuussa 1933. Ensimmäisinä vuosikymmeninä hiihtoloma oli aluksi nimensä mukaisesti lähinnä hiihtämistä varten. Haluttiin katkaista ensinnäkin pitkä kevätlukukausi. Ajateltiin, että lapset ja nuoret saavat siitä sitten lisää opiskelutarmaa. Ja kyllä siellä oli myös maanpuolustuksellisia ajatuksia, että hiihtotaito hyödyttää tulevia sotilaita. Ja kyllä lapset kokivat velvollisuuksia hiihtää. Mutta toisaalta sitten jo 30-luvun lopulla sanottiin, että osa ei hiihdä, vaan tulee jopa Helsinkiin huvittelemaan hiihtoloman aikana. Kun Suomi vaurastui, alkoi hiihtoloman sisältö muuttua. Mukaan tulivat laskettelu hiihtokeskuksissa ja ulkomaan matkailu. Espanja oli suursuosikki 70-luvulta alkaen ja Taimaan matkat sitten alkaa yleistyä 20-luvulta lähtien ja ne ovat suosittu olleet näihin päiviin saakka. Hiihtoloman perusidea on pysynyt vuosikymmenet samana. Viikon aikana ulkoillaan talvisäässä, laji vaan vaihtelee. Ja lopuksi vielä uutispommi. Hiihtoloman nimi ei ole koskaan ollut hiihtoloma. Asetuksessa 1933 puhutaan urheilulomasta. Ja sitten hiihtoloma kuitenkin oli se vallitseva termi, niin kuin se on edelleen. Alkaa.